Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Ja tervetuloa Lukko Tapparattelun jälkeiseen mediatilaisuuteen. Kotivoitto ja ensimmäinen puheenvuoro Tapparan päävalmentaja Jussi Tapolalle. Kommentit, ole hyvä. Joo, alku oli kyllä ihan selkeästi Luku, että tiedettiin, että he tulee kovaa täällä kotikaukalossa. Se ensimmäiset minuutit ei oltu siihen valmis siinä hetkessä. Metsolla pystyi pitämään meitä hyvin pelissä, mutta sitten tietysti ne ikävät jäähyt oli sit siihen hetkeen. Ja sitten päästiin hyvin peliin mukaan sen maalin myötä ja semmoinen olo oli, että se toinen erä oli niin kuin, ei ollut ihan sitä jääkiekkoa, mitä itse halutaan pelaamaan, että tuntui, että siinä ei ollut keskialuetta ollenkaan siinä hetkessä, mutta sitten maali tietysti se Lukon 2-1 maali ja voittomaali oli meille tällä kertaa se kompastuskivi, että se tuli vielä siihen toisen erän loppuun vielä niin kuin henkisesti pahaan paikkaan ja sitten ei pystytty kolmannen erässä enää niin kuin tasoihin nousemaan. Tänään tuli sitoutunut ja hyvin latautunut joukkue tänne, mutta pelillisesti ei pystytty tänään vastaan niin Lukolle, että olisi pystytty pisteitä saamaan. Kiitos ja kotijoukkueen päävalmentaja Risto Duffa, kommentit ja onnittelut voitosta. Joo, kiitoksia. Vähän komppaan tuossa kollegaa, että ottelu alku, eka erä oli hyvä energinen erä meiltä ja ei tosin saatu tehtyä sitä maalia enempää siinä. Ja toinen erä oli semmoinen ehkä niin kuin väljin pelin osalta, vaikka sitten ei siinä maalipaikkoja Tappara hirveästi pystynyt rakentamaan. Harmillinen tuommoinen pomppukiekko, mistä omalla alueella, mistä sitten Tappara tasotti peliä. Sitten tuossa ihmeteltiin, kun mentiin koppiin, että mikä täällä pyörii, niin se oli se maali, se koppimaali oli kuuluisa siellä. Se kävi meille kyllä tuohon noin. Ja vielä samat miehet, jotka oli kentällä silloin, kun kiekko meni omiin, niin teki sen, niin se saivat siinä kuitattua, niin päästiin niin kuin nollattua sekin toinen erä. Ja viimeinen erä oli tosi hyvää semmoista maltillista pelaamista meiltä, että sitten jäähy oli harmittava, turha jäähy tuohon loppuun, millä sitten vastustaja sai paineen vielä, mutta tänään sitten selvittiin siitä, että oltiin siinä taidokkaampia ja onnekkaampia sitten myös 6-4 vastaan. Että pisteet maistuivat kyllä tosi hyvältä.